Melkoisen muhheita pölökkyy on täällä puukoulun varaston takana. Täällä työpäivä taas. Elikkä se on maanantai 14. joulukuuta. Täällä satelee lunta, niin kuin näette. On tuommoinen mukava kevyt lumisade nyt. Maa on valkoinen. Ja valkoisemmaksi tulee. Eli tuonnepa se pitäisi mennä nyt sitten sisälle seuraavaksi ja ruveta ahkeroimaan ruoanjaon kanssa. Katsotaan, jos siitäkin vähän pätkää laittaisin tähän. Jonno on muodostu. Ihan mukavasti näyttää porukka tulevan. Niin kuin näette, niin tavaraa täällä on jaossa. Jonnin verran, ei mitenkään hirveitä määriä, mutta kyllä sitä vaan kaikille riittää. Ja leipää on sitten lisäksi. Tervetuloa, tulukkahan tänne ruoanjakoon. Täältä sitä saapi halvemmalla kuin kaupasta. Ja hyvä, kun näitä järjestetään. Seurakunnathan ne on isolta osalta tekemässä tätä hyvää työtä. Ja kauppiaat kun viittii laittaa syrjään noita päiväystuotteita, niin 5/5.